Melkein perillä. Nyt kun... Otappa ensiksi ne housut pois. Perkele! Mäki on tosi pitkä. Tämä on eka kerta. Mitä jos en osaa? Mitäs jos kaadun? Mennään tuohon pienempään mäkeen. Se on helpompi. Minuakin jännitti, kun laskettelin. Niinkö? Stigi, mitä vittua tää on? Olin ensin tosi innoissani laskettelusta. Isi ehdotti kyllä ensin pulkkamäkeä, koska eka kerta rinteessä voi olla vaikeaa. Mutta en halunnut pulkkamäkeen, vaan laskettelemaan. Perkele! Kissi vei meidät aina vain korkeammalle. Perkele, ne helvetissä soitteli viuluansa. Itse saatana liekin keskellä runkasi pulliansa. No niin, Kaapo. Laitetaan sukset jalkaan. Laitoin sukset jalkaan ja olin tosi innoissani. Okei, Kaapo. Oletko valmis? Totta vitussa saatanan paskapers.